Jakemi saa tästä nopean hyökkäyksen Rämäenpää. Ja siellä on Petrovic, kun näin tulee sitten Filip Valensis. Haastaa ja laittaa pallon pitkän juoksun päätteeksi verkon perille. Pistää siinä kyllä koko saarelaispuolustuksen nippuun ja sieltä Filip Valensis laittaa pallon kuudennen kerran tällä kaudella verkkoon ja nostattaa kyllä Saukin tunnelman tuonne kattoon saakka. Siinä Petrovic joutuu kääntymään pahalla hetkellä ja Valensis ei epäröi. Se on kertalaakista pallo sisään. Ja se tulee välittömästi IFK Mariehamnin kulman jälkeen. Pitkä koko kentän juoksu. Filip Valensis 1-0. Rasmus Karjalainen pallo taakse. Pitkään työttömänä ollut Andreas Vaikla siellä. He venyttelee itseään, pallo tulee aivan luukulle. Se kimpoilee sieltä, se sai, mutta ei saa sinne jalkaa väliin, kun siellä on Mansali, joka tulee taustalta. Hiipii kuin varkain tilanteeseen ja sen jälkeen on keviläinen Samba valmis. Abduli Mansali ja Kevi johtaa 2-0. Mansalille kauden toinen maali. Tästä se syntyy sieltä. Se ei saa ja Mansali tulee ja pistää vasenta lapikasta eteen. Sieltä hän reagoi näin ja siitä sijoitus ja siinä on Vaikla. Toisen kerran tänään. Nyt alkaa olla kyllä IFK Mariehamnilla kova paikka, ei tekemätön missään nimessä. 2-0. Hyvin jälleen tulee IFK Mariehamn väliin, mutta niin tulee myös Kemi. Valensis. Ja nyt siellä se ei saa pyytää palloa, pyytää pystyyn Gusten. Gusten tulee hyvin, pääsee laukkomaan ja laukoo maalin ja upeat kärrypyörät voltit siihen päälle. Aleksi Gusten, muutama minuutti kentällä ja sitten on juhlat valmiina. Herranen aika, mikä sisääntulo. Aleksi Gusten, 24-vuotias, iskee kauden avausmaalin. Viime kaudella niitä tuli yksi ja nyt heti toinen perään. Ja tuuletus, se on kyllä, se on maailmanluokkaa. 3-0. Kylmää kyytiä tarjoaa Kemi tänään IFK Mariehamnille. Tästä on enää hyvin vaikea uskoa, että IFK Mariehamn pystyy nousemaan tämän viimeisen parinkymmenen minuutin aikana. Ei se mahdotonta missään nimessä ole.